Hei! Tällä kertaa meillä on erikoislähetys koulutuksesta. Yhteishakuhan päättyy perjantaina. Olimme katsomassa ammatti-instituutilla koulutusmessuja, joihin osallistui 16 oppilaitosta. Lähdemme nyt katsomaan niitä. Mikä on työvoimatoimiston rooli tällaisella koulutusmessuilla? No, työvoimatoimistohan on aika monipuolinen tietopankki, paitsi työvälityksen osalta, niin myöskin koulutusasioissa. Ja meillähän saa hyvin yksilöllistä palvelua koulutusneuvonnan suhteen, ja meillä on hyvin paljon koulutukseen liittyvää materiaalia. Ihan tämmöiseen yhteishakuasiaan liittyen oppaita, hakuohjeita, hakulomakkeita, niin sitten voi myöskin tutustua taustamateriaaliin eri ammattikuvauksiin, joko kirjallisessa muodossa tai sitten videoiden avulla, tai siellä on hyvin monipuolista tietomateriaalia. Miltä susta tuntuu, onko niin, että nuori on helpompi tämmöiseltä messulta hakea tietoja niin kuin työvoimatoimiston kautta kuin itse kävellä työvoimatoimiston sisään? Ehkä se liikkuminen ja tiedon noukkiminen tämmöisissä vapaamuotoisissa messutilanteissa on helpompaa, kun yleensähän tuommoinen virasto, toimisto koetaan hyvin byrokraattiseksi ja ehkä sellaiseksi vakavammaksi paikaksi asioida. Yleensähän työvoimatoimisto mielletään nimenomaan tämmöisen työvälitystyöhön ja sen puitteissa tapahtuvaan palveluun. Että hoksaako monikaan, että työvoimatoimisto on hyvin laaja-alainen palvelija myös koulutusasioissa, että ei moni nuori ehkä tiedäkään, että työvoimatoimistossa saa niin monenlaista tietoa ja tosiaan avustetaan kaiken näköisissä koulutukseen liittyvissä asioissa. Eli se on yksi työvoimatoimiston päätehtävistä myöskin? Kyllä. Ihan siinä kun työvälitystyö, ammatinvalinnan ohjaus, niin myöskin nämä koulutusasiat. Oletteko olleet ennen tällaisella koulutusmessuilla? No täällä Sodankylässä ollaan oltu ihan nyt 4 kertaa, niin kuin nämä neljännet messut on. Muualla emme ole messuilla käyneet, että Rovaniemen messuilla on sitten edustettuna ollut Rovaniemen työvoimatoimisto, että me ollaan täällä paikallisella sektorilla sitten edustamassa. I'm Maya Ebina. I'm from Japan. Now I'm studying education science in Lapland University. So, what happened before you came to Finland to study? First, I finished my study in Japan, and after that, I went to New Zealand, and I was teaching at the primary school for 1 year. Then, I met Finnish people in New Zealand, and I decided to come to Finland. And at first, I was looking for a teaching job in Finland, but it's quite difficult. Then I decided to study first at the university. What was your first impression of education in Finland? And have it changed after you'd been here for a while? First impression was still now, I think, in Finland, Finnish people have a wonderful opportunity to study longer term, because you can study almost free, free charge for studying. It's just wonderful. And because in Japan, it's so expensive to study, especially at the university, but here it's free, and also other higher education, you can have many opportunity to study what you want to study. Yes. Mitä Lapin opistolla on tarjolla nuorille? Lapin opistolla on matkailukoulutusta, matkailuvirkailijan tutkinto, joka on 2-vuotinen ylioppilaille ja aikuisille ja peruskoulupohjalta 3-vuotinen. Kuinka paljon nuoret tietävät Lapin opistosta? Ja kuinka kiinnostuneita he ovat tästä mahdollisuudesta? Meidän opiskelijat on enimmäkseen etelästä, tuolta Helsingin seudulta ja Turku, ehkä jonkun verran tuolta Keski-Suomesta myöskin. Lappilaisia on toistaiseksi aika vähän, muutama sodankyläläinen ja Rovaniemeltä osa. Lappilaisilla on ihan yhtä hyvät mahdollisuudet päästä
päästä ja te odottaisitte, että heiltä myös löytyisi kiinnostusta? Totta kai, ilman muuta. Kaikki pääsevät mukaan? Kaikki pääsevät mukaan, kyllä vain. Te olette näköjään jonottamassa. Onko te jonottamassa tähän armeijaan? Systeemiin? Joo, me on käynyt jo. No, miten meni? No, ihan hyvin. Minä saan 10. 90 ainakin ammunnassa. Onko täällä löytynyt mitään muuta mielenkiintoista? Joo, kyllä tulo. Neroidella ei ole sukupuolta. Madame de Style. Eikö mikä tää? Style, joo, Style. Entä ootteko te käyneet tuolla poliisin pakeilla? Joo. Kyllä, siellä on ihan hyvä tämä opastus. Kiinnostaisiko, minkälainen ura sua kiinnostaisi, minkälainen ammatti? Osaksitte, tiedätkö vielä? Semmoinen, jossa on tekemisissä luonnon kanssa tai sitten joku ATK-ala. Ja rajavartija. Vaikka, esimerkiksi. Okay. Kiitos. Minkä takia poliisi on tullut tänne koulutusmessuille? Me halutaan antaa nuorille tietoa myöskin poliisikoulutuksesta ja poliisin ammatista, että mitä siinä olisi odotettavissa ja että se on myöskin yksi hyvä vaihtoehto valittaisi ammattia. Millainen on ollut vastaanotto? Onko ihmiset ollut paljon kiinnostuneita? No ihan kiitettävästi oikeastaan, että etupäässä opettajat kysyvät koulutuksesta kokonaisuudessaan ja taas nuori polvi opiskelijat itse tästä uran alkuvaiheesta ja koulutuksesta alussa ja työstä sinänsä. Mitä nuoret tietävät poliisin työstä? No oikeastaan he tietävät hyvin vähän, että poliisityö on paljon muutakin kuin se, mikä näkyy tuonne kadulle ja mikä näkyy nuorille. Että se on hyvin pieni osa siitä. Enemmän kuin katupartiolia ja rikosten selvittämistä? Kyllä, se on paljon muutakin. Ennen kaikkea se on nykyisellään asiakaspalvelua ja ihmislähteistä läheisellä toimintaa. Että. Kiitos. Minkä takia te osallistuitte tänne messuun? No me ollaan täällä näyttämässä tätä meidän koulutusalaa, eli käsityötä. Inarista tultiin tänne asti ja halutaan esitellä, että mitä meillä on antaa opiskelijoille. No, mitkä on ne valttikortit, mitä teillä on antaa nuorille? No, meillä on se, että jos on käsitöistä kiinnostunut ja varsinkin saamelaisten ja Lapin perinnekäsitöistä, niin kannattaa tulla Saakkiin. Se on ainut paikka Lapissa, missä voi, tai Suomessa, missä voi opiskella saamen käsitöitä. Onko ollut kiinnostusta? Onko ollut suurta ruuhkaa kotiessa? No kyllä, tässä on ihmisiä pyörinyt, etenkin nämä kaikki käsityöt tässä, niin ihmiset tulee katsomaan ja kyselemään. Tämä on kuitenkin aika ainutlaatuista, mitä te teette, että tätä ei oikeastaan missään muualla Suomessa voi opiskella. Ja aika tärkeä osa suomalaista ja saamelaista perinteistä. Joo, eli tämä on ihan ainutlaatuinen paikka Suomessa. Mikä takia sä oot tullut tänne messuun? No, mä oon Kemijärven ammattiopiston messukoordinaattori, eli on tullut tänne kasaamaan tämän meidän messuosaston, jota voitte myös käydä kuvaamassa ja tutustumassa. Onko ihmiset ollut kiinnostuneita teidän koulusta? No, meidän kouluosastolla on tässä silmämääräisesti katsoen ollut kaikista eniten väkeä ja se johtuu varmaankin siitä, että me ollaan aika näyttävästi esillä ja meidän koulu tarjoaa korkealaatuista, hyvää, monimuotoista opetusta. Ihan vaatimattomasti. Ihan vaatimattomasti. Mikä sai sut alun perin valitsemaan tämän koulun, missä nyt olet? Mä oon käynyt saman alan opintoja ravintola-alaa, olen opiskellut aikaisemminkin ja tein siinä muutaman vuoden välissä töitä ja lähdin kouluttamaan itseäni lisää ravintolakokiksi. Ja olet ollut tyytyväinen? Kyllä, minä olen ollut tyytyväinen. Niin kuin kuuluu. Kiitos. Minkä takia sä oot tullut tänne? Mä tultiin koulun kanssa käymään. Onko täällä löytynyt mitään mielenkiintoista? No ei oikeesti. Et ole mennyt tuonne armeijan hommiinkaan pyssyllä koettelemaan? No en ole. En ole jaksa. Teillä Kemijärven ammattiopistolla on aika värikäs piste tässä. Voisitko kertoa vähän? No, meillä nyt on haalittu vähän kaikkia kasaan tässä meidän koululta. Täällä on parturikampaamon puoli esillä ja sitten on lähihoitajat. Ja sitten tässä on sähköpuolelta. Tässä nyt ei kovin hirveästi ole nyt tällä kertaa. Meillä on enemmänkin ollut tavaraa täällä. Sehän on monesti niin varmaan, että nuorilla on helpompaa
helpompaa kuin esitteistä, niin ymmärtää ihan tämmöisistä konkreettisista asioista ja tulla vähän katselemaan ja kokeilemaan. Näin mekin vähän ajateltiin, että välkkyviä valoja ja muuta semmoista, mikä mielenkiinto vetää puoleensa. Opintoihin ja Salme Tarkiainen, miten on messu lähtenyt käyntiin? Oikein mukavasti täällä on ollut väkeä koko aamun. Ihan odotusten mukaan. Olette olleet tyytyväisiä osanottoon? Kyllä, tässä on sää ilmeisesti kyllä tähän vähän tehnyt tepposia sellaisille, jotka on kauempaa tulossa. Että hiukan on heillä aikataulu ehkä viivästynyt, mutta muuten ei ollut mitään. Että oikein mukavasti. Miten messujärjestelyt sujuu? Oliko siinä iso urakka? No, varsinaisista messujärjestelyistä on vastannut sitä varten palkattu henkilö, Tarja. Jo, olette varmaan hänet tavannutkin tässä. Että hän on nämä käytännön järjestelyt, että me on sitten huolehdittu tästä omasta osastosta. Tarjalla on tuntunut sujuva oikein hyvin. Mikä on messun tavoite nuorten ja koulujen kannalta? No, nuorten kannalta tietenkin se, että olisi sellainen foorumipaikka, josta voisi sanota yhdeltä koolta löytää helposti tietoa eri koulutusmahdollisuuksista. Totta kai opinto-ohjaajat on ainakin peruskoululaisille varmaan se tärkein tiedonlähde, tietenkin myös kaverit. Mutta kyllä tällaiset messutkin on hyvä paikka löytää. Ehkäpä jopa sitten se vahvistaa sitä ammatin valintaa, että toi olikin se, mitä tosiaan haluan tehdä ja sitä kautta. Ja myös sitten paikkakuntaa, mihin lähtee opiskelemaan ja oppilaitosta, minkä haluaa valita sitten. Sinä kerroit vähän jo opinto-ohjaajan roolista tässä, eli se on aika tärkeä varsinkin nuoremmille lapsille. Kuinka rohkeasti uskallat ottaa tietoa ja haastatella esimerkiksi eri ammattikoulujen esittelijöitä, ja ootko saanut palautetta minkälaista nuorilta? Niin, tarkoitatko siis tämmöisiä esim. Ysiläisiä, että kuinka paljon he uskaltaa? Kyllä ihan mukavasti. Tietenkin niin kun ajattelee itseänsäkin jollain messuilla, niin ehkä siellä ihan joka osastolla ei käy eikä käy juttelemassakaan. Et menee sitten semmoisille, jotka tuntuu, että kiinnostaa. Ehkä tuommoiset 5-16-vuotiaat on hiukkasen ujoja vielä. Et kaikki, joilla ehkä olisi kysyttävä, niin ei uskalla. Mutta sitten on taas se messuosastolla olevien tehtävä on sitten tarjota apua ja tietoja, jos näyttää, että on sellaisia, jotka haluaa kysellä jotain. Eli täältä messulta löytyy kaikille jotakin? Kyllä varmasti kaikenikäisille. Nythän nykyään puhutaan tästä elämänikäisestä oppimisesta, että varmasti on myös aikuisia, jotka etsii, ei ainoastaan nuoret, vaan myös aikuisia, jotka etsii sitten uutta linjaa elämäänsä, jotain uutta, mitä voisi lähteä opiskelemaan, uutta ammattia ehkä, että hekin saavat täältä jotain. Miksi puolustusvoimat on näillä koulutusmessuilla? Puolustusvoimilla on tarkoituksena olla esillä ihan samalla lailla kuin mikä muu tahansa oppilaitos näillä messuilla, koska upseerin ura on yksi semmoinen koulutus ikään kuin haara, että minne voi myöskin lähteä opiskelemaan ihan samalla lailla kuin esimerkiksi yliopistoon tai ammattikorkeakouluihin, joten tästä syystä puolustusvoimat on tullut tänne messuille myöskin mukaan. Täällä ainakin ton aseluona oli tuossa aika isoa kiinnostusta. Kiinnostaako tytöillä armeija? No, tytöillä joo, ja sitten nuoremmilla pojilla. Niin ne ovat tässä käyvät hakemaan sitten esitteitä, koska armeija lähtö lähestyy pikkuhiljaa. Ja tytöillä varsinkin sitten kyselevät, että minkälaista se olisi naisen puolella sitten olla tuolla armeijan palveluksessa. Eli mitkä on yleisimmät kysymykset, mitä pojat teiltä kysyvät? No, pojat kyselee tietenkin näitä palvelusaikoja, että onko aliupseerikoulu, reserviupseerikoulu, minkälaisia paikkoja ne on palvella. Ja palvelusaikaa, että minkälainen 180 vuorokautta palvella jääkäri, että mitä hommia se joutuu tekemään. Ja sitten päivärahat on yksi semmoinen, mitä kysellään paljon. Niin, että miten tulee sotilaallaan toimeen. Niin, ja myöskin sitten nämä on nämä perusjutut, päivärahat, lomaat. Ja sitten kyllä myöskin on, että esimerkiksi Sodankylästä palveluspaikkana jonkun verran on tullut kysymyksiä, että onko on tieto, että Ivalo on lähteä vai Sodankylään vai onko Rovaniemi minkälainen paikka. Tämmöisiä ihan palveluspaikoista kysellään paljon. Next Step-messut järjestettiin tammi-helmikuun vaihteessa Helsingissä. Tuukka Litvanen teki meille jutun siitä. Next Step on sujunut, sanotaanko, vilikkaasti. Tässä menee niin jumalattomasti porukkaa ohitte koko ajan. Tässä me ollaan tämmöisellä tietoiskupisteellä tässä ja täällä laukkaa sitten porukkaa ja mä kyselen sitten niiltä hommia ja ne kertoo omasta oppilaitoksesta ja tämmöistä hommaa. Tää on sujunut
sanotaanko, että hässäkään merkeissä. Alkoiko sun ura ekaksi opiskelulla vai päätitkö jo heti alkaa näihin hommiin? No, täytyy sanoa, että minä olen semmoinen niin kuin tilastohirviö siinä mielessä, että mä menin peruskoulun ysiltä suoraan töihin yhden semmoisen aluelehteen ysillä, kun oli se työelämän tutustuttamisjakso, niin sen kautta pääsin sitten lehteen töihin. Jäin sinne avustajaksi. Kyllä mä menin lukionkin sitten vielä ja kävin madetta ja musiikkilukiota Oulussa. Mutta sitten mulla oli niin paljon töitä, että täytyy sanoa, että mä tulin jätettyä se lukio kesken. Apua. Niin, se ei tietenkään Nextet-messulla ole mitenkään älyttömä asia, mitä kannattaa huolella tässä hirveästi, että mä tein tällä tavalla. Ja mä oon aina sanonutkin kaikille, että 99 tappausta sadasta, tää on erittäin huono juttu. Mutta mun kohdalla kävi niin kuin hyvää pulla vaan sitten siinä, että pääsin tavallaan oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan ja pääsin uralla eteenpäin. Mutta mua on jäänyt pari juttua kyllä harmittaa ja yksi on justiinsa se, että ei ole tavallaan ylioppilastodistusta jäänyt tullut hommattua. Ei sen takia, että mulla olisi sitä paperista ollut jotakin hyötyä, vaan sen takia, että mä olisin halunnut sen yleissivistyksen, mitä sitä opiskelun kautta voi saada. Mä olisin oikeasti elämässä tarttanut koulutusta erilaisten asioiden takia. Onko sun mielestä, jos ajattelee opiskelua ja työtä, niin onko raha tärkeä siinä asemassa? Mä oon itse huomannut sen, että ei ole. Mä omakohtaisesti, saanko mä kertoa, miten mä oon huomannut sen? Mä huomasin sen sillä tavalla, että olen yleensäkin ottaen pyrkinyt tekemään vaan semmoisia asioita, mitkä tuntuu hyvälle. Tavallaan niin pitänyt semmoisena limitterinä sitä omaa sisäistä ääntä, kun mä teen paljon keikkatyötä, mä teen pelkästään keikkatyötä, kun mä tarjotaan joku juttu, niin silloin se kuulostaa musta jonkunlaiselle. Joko se kuulostaa hyvälle tai se kuulostaa huonolle. Jos se kuulostaa huonolle, mä pyrin, miksi tämä kuulostaa huonolle. Ja en välttämättä ehkä sitten ota sitä keikkaa vastaan, jos on paljonkin sotia vastaan. Mutta kerran yksi semmoinen, en sano mikä firma, mutta kuitenkin järjestää tämmöisiä hulluja päiviä, pyysi sitten sinne juontajaksi ja se tuntui hirvittävän vastenmieliseltä hommalta. Ja mä olin aluksi, että en minä tuu, mutta sitten mä tekin semmoisen tyhmän jutun, että mä lätkisin niille niin kauhean hintatarjouksen, että mä oon tänne ikinä suostu tuohon. Se oli niin kallis. Mutta sitten ihan pakkana sanoinkin, että okei, selvä, tuu vaan. Ja sitten mä ajattelin, että kun mä menen sinne, niin mua jotenkin huomattavasti vähemmän potuttaa, kun mä saan sitä heinähäkillisen rahaa. Ja kun mä menin sinne, niin mua ei yhtään vähempää potuttanut olla siellä töissä. Mä huomasin tavallaan sen, että sillä rahamäärällä, vaikka mä olisin saanut 16 kertaa enemmän rahaa, ei ole mitään tekemistä sen kanssa, kuinka paljon ihminen viihtyy työssään, ainakaan mun kohdalla. Mä huomasin sen, että sillä ei ole mitään tekemistä sen asian kanssa. Merkittää ainoastaan se, että miten tiiviisti haluaa olla sen homman kanssa tekemisissä, miten paljon rakastaa sitä tehtävää työtä. Sillä on merkitystä. Oikeesti. Miten sinun ura alkoi televisiossa ja radiossa? Mä oon ollut vähän laiska. Mä kävin lukion ja sen jälkeen tommosen vuoden mittaisen radiotoimittajan linjan, jonka jälkeen sitten ihan työkokemuksen kautta niin kuin näihin hommiin, missä mä oon nykyään Radiomafiassa ja sitten TV1. Pikkusen laiska on ollut kouluja käymään. Miten Lapin nuoret voivat päästä median huipulle? Siis mun käsittääkseni Lapissa on erittäin hyvä radiotoimintaa kouluttava koulukin. Nyt täytyy häpeäkseni myöntää, että en muista missä, mutta mä tiedän, että siellä on. Ja Lapissahan on radioita siinä, missä etelässäkin. Et tietenkin Radiomafia on valtakunnallinen, mutta hirveän moni radiotoimittaja aloittaa paikalliselta tasolta. Pitäisikö nykynuoren ajatella vain rahaa vai työtä, mistä tykkää? Siis semmoisesta, mistä tykkää. Se raha on tullakseen sit, jos se tulee. Sanotaan, että nyt mulla on ihan kohtuullinen palkka, mutta kyllä mä oon tehnyt hirveästi sen eteen töitä. Eihän kukaan niin kuin tällä alalla rikastu tosta noin vaan. Kyllä ne oppirahat on maksettu niin kuin useilla työtunneilla ja jopa viikoilla. Et kyllä se raha tulee sit myöhemmin, jos on tullakseen. Miten Nextep-messu on alkanut? Nextep-messu pari päivää on nyt tosi hyvin. Että täällä on ollut tosi hyvä meininki, paljon porukkaa ja yleisö on ollut aika kuumana. Että tosi hyvä meininki. Miten urasi alkoi? Tää lähti silloin penskana, että piti jotain saada, piti kavereita viihdyttää, mutta mä aloitin joskus 12-vuotiaana treenaamaan ja siitä sitten pikkuhiljaa menin sirkuskouluun ja nykyään sitten 5 vuotta olen tehnyt päätyökseni jonglööritemppuja. Onko messutapahtumissa vaikeampi saada yleisö mukaan? Nimenomaan messuilla, kun porukalla on, siellä on satoja eri ständejä ja porukalla on kassit mukana siellä ja kaikkea muuta tekemistä, että saa yleisön siihen mukaan. Että seuraa sitä esitystä, niin siinä tarvitaan jo sitten jonkunnäköistä taitoa, että yleisö jää seuraamaan esitystä. Onko sinulle ikinä käynyt mitään pahoja mokia? Tostakin on käynyt, että
esimerkiksi kerran mulla oli tulisouto, mitä mä tein, niin avustaja piteli tulisoihtua ja sitten sanoi, että mä en lähde tähän ja antoi tulisoudun mulle ja lähti pois. Ja siinä ei sitten muuta kuin sitten toisen avustajan hoitaa kehiin. Mikä on sinun vaarallisin temppusi tällä alalla? Vaarallisin temppu on, nyt mä tein 3 kuukautta sitten maailmanennätyksen 3 moottorisahalla. Heitin sille pyöri 500 kerrosta minuutissa ja oliko se nyt 6 heittoa, mitä mä tein. Et jos olisi ottanut väärästä päästä kiinni, niin sitten olisi käsi lähtenyt irti. Se on ehdottomasti ykkönen. Miten Next Step-messu on käynnistynyt? No ihan kiitos. Hyvin on lähtenyt käyntiin. Mä oon yrittänyt työntää näitä mandariinipalasia nenään, mutta vasta 2 mandariinia on mennyt. Mä en tiedä, miten nää sujuu. Kyllä siinä menee. Ihan kiva. Millainen koulutus sopisi tällä hetkellä mielestäsi nuorille? Kyllä mä kannattaisin tätä mandariinin nenään työntöä ammattikoulua. Se on erittäin hyvä duuni. Ainakin mä kävin sitä 4 vuotta ja valmistuin sieltä maisteriksi. Mikä on tärkeintä työpaikan tai koulutuksen valinnassa? Kyllä se ihan tosissaan puheen on kaikista tärkeintä se, että viihtyy siinä ammatissa. Totta kai nyt esimerkiksi pääkaupunkiseudulla, sori mun viikset tipahtaa, niin on aika hankalaa, kun on niin kalliit nämä elinkustannukset. Että jos esimerkiksi diggaa tämmöistä tärkeintä ammattia kuin vaikka sairaanhoitaja tai siivoja, niin on aika hankala löytää kämppää sillä hinnalla, mitä siitä palkaksi saa. Mutta kyllähän se ilman muuta on kaikista tärkeintä se viihtyminen. Näin huonopalkkaisena radiotoimittajana voin vannoa teille, että työssä viihtyminen on kaiken A ja O. Miten urasi alkoi? Joo, mä tulin Helsingin yliopistoon opiskelemaan suomen kieltä 62 syksyllä ja sieltä Viipurilaisen osakunnan kautta meitä otettiin Yleisradion viihdeohjelmiin avustajaksi. Sitten mä sain vähän niin kuin tuntumaan sinne TV-hän ja sitten yksi kaveri hommasi mulle semmoisen iltatyöpaikan TV-uutisiin. Mä käänsin ja kirjoitin englanninkielisiä filmitekstejä ja sitten mä aloin tehdä reporterina juttuja ja siitä se vaan alkoi. 65 syksyllä aloitin ja 67 kesällä jo pääsin sitten lukemaan uutisia ja olen sillä tiellä. Missä muissa medioissa olet työskennellyt ja mitä muuta työtä olet tehnyt? No mä en ole oikeastaan muissa medioissa ollut ollenkaan. Mä olin koulu- ja opiskeluaikana ihan tavallisissa duuneissa. Olin Raksalla ja tehtaalla ja olin rekkakuskina ja oppikoulun opettajana ja sen sellaista, mutta sitten tässä Yleisradiossa mä oon opiskellut tätä TV-uutisten tekemistä oikeastaan sitten koko ikäni. Mikä on suurin uutisesi? Kovia paikkoja on ollut, eli siis kaikki nämä suuret maailmanmullistukset, semmoiset uutiset kuin Rissalan lento-onnettomuus ja Lapuan patruunatehtaan räjähdys ja Tšekkoslovakian miehitys ja Neuvostoliiton sortuminen ja Estonian onnettomuus, tämmöiset kaikki, niissähän on tietysti mukana ajan hermolla. Mikä on ollut vaarallisinta tai pelottavinta urasi aikana? Mä oon päässyt lentämään kyydissä suihkuhävittäjällä taitolento-ohjelmaa. Mä oon päässyt Siinain autiomaassa sotakirjeenvaihtajana väistelemään käärmeitä ja miinoja. Ja mä oon ollut lääketieteen toimittajana ruumiin avauksia seuraamassa patologialaitokselle. Kyllä tää aika värikästä hommaa on. Mikä on ollut hienointa uutisoinnissa? No kyllä tietysti tämmöiset elämyksiä tuottavat asiat, ne on aika mukavia. Esimerkiksi sanotaan nyt suomalaiset suuret urheilusaavutukset. Kyllähän joku maailmanmestaruus jääkiekossa oli, se kiva juttu. Miten työpäiväsi alkaa? Päivä alkaa kello 9.15 aamulla ja loppuu kello 21.15 illalla. Ja meidän toimitushan tekee 6 lähetystä, joista mä teen 4. Eli kello 13, 17, uutisotsikot 18.35 ja sitten tuo päälähetys Suomen Kansan iltahartaus 8:30. Sitten mä lähden taas kotiin ja 9:15. Tehdään esimerkiksi 3 päivää töitä, ollaan 3 vapaalla ja sillä lailla epäsäännöllisesti. Ja ollaan kaikki tietysti juhlapyhät töissä, joulut, juhannukset, pääsiäiset, vaput, sillä lailla. Tämä on tämmöistä. Mikä on tulevaisuuden haaveesi? No mä pääsen nyt 3 vuoden päästä eläkkeelle, niin mun haave on se, että mä pysyn terveenä ja saan sitten oikein paljon harrastaa liikuntaa. Pelata lätkää niin kuin mä nykyäänkin pelaan 2 kertaa viikossa ja kesät fudista ja vähän hölkätä ja ratsastaa ja soutaa. Ja me näemme jälleen viikon kuluttua. Ja hyvät katsojat, hyvää ystävänpäivää.